Näin. No niin, joo, mutta en vaan tunne kukkaan. En mä siitä tiedä, mutta kato, tota, kyllähän... Niin, mä sanoin tuota... No, mä samalla luokalla on koulut. Mutta ei ole ollut samaa, ei. Se on, joo. Ai, Marian on täällä. Joo, joo. Me ollaan täällä. Toimi. Me jäätiin tähän kaljolle, niin kuin vanha aikaa. Ai, te jäätte tähän näin. Muisteltiin vanhoja nyt. Elä, Kimmo, kuva. Onko mä vieressä koulut? Aika muuttuu.
aika ollaan jo melkein sisällä, niin aloitetaan tämä homma. Hyvää iltaa, Simon, 70-luvun nuori. Tervetuloa. Tätä tulee vähän pitempäänkin, mutta muutama sana tästä jutusta ja järjestelystä, että tämä ideahan kypsynyt tässä ajatuksen tasolla muutaman vuoden aikana. Ja viime kesänä sitten, tai viime vuonna, kun tämmöiset nuoret miehet, kun minäkin alkoin täyttää 50, niin sitten se idea niin kypsyi siellä ja se oli niin Arjan minun synttärillä, taas niin lyötiin lukkoa, että järjestetään tämmöinen. Ja tämän illan aikana tullaan joskus kysymään sitten, että jatketaanko tätä. Ei tätä varmaan joka vuosi järjestetä, mutta kysytään sitten monen kuuden välillä, että se esittelit ratkaisee sitten siinä äänestyksessä. Ja sehän voidaan jatkaa niin kauan, kun tuolla ulkona on enempi rollaattoreita kuin autoja. Ja tähän järjestelyyn on osallistunut niin minun lisäksi. No, minä esittelen itseäni, niin te kaikki ei ehkä tunnista, niin minä olen Hiltula Ilko. Niin tähän on järjestelyyn osallistunut 8 ihmistä, eli Ari ja Leena Hiltula eivät vielä päästä tulemaan tänne. Ja Sari Rajaniemi, entinen Haapaniemi, tai Haapaniemi Sari, nykyinen Rajaniemi. Niin sillä tuli semmoinen menu, että se ei päässyt tänne. Sitten Jaana Kaal, Poikela, tuolla. Ja Matti Poikela, täällä nousta ylös niin kuin kouluräjille. Ja Seija Pitkänen, Väätäjä. Ja Tarja Hiltunen, Huttula. Toivottavasti minä nyt muistin kaikki. Ja tässähän nyt on, tässä alakuilassa tämä kestää 9 asti, niin pientä ohjelmaa, minäkään tiedä mitä, sitten tulee jotakin yllätyksellistäkin ohjelmaa, pojat järjestää. Ja sitten 8:30 niin pyydän sitten miespuolisia raavaita miehiä, meidän pitää nämä penkit ja tuolit ja pöydät niin saada tuonne kulissien takaa. 8:30 maissa, niin lähdetään sitten rouraamaan nämä siinä. Ja sitten te näette täällä näitä kuvia. Siinä on kerätty entisiä luokkakuvia plus muita kuvia. Ja täällä kuvataan nyt tässä alakuillasta. Ja Laisalmin Kimmo tekee sitten semmoisen CD-levy. Ja sitten täällä on vihko, mihin saa panna nimeä ja osoitteen ja voi tilata. Se maksaa 500 €. Ja nyt minä pyydän teitä ottamaan sen lasin, teillä varmaan jotain lasin siellä. Ja muistetaan meidän entisiä opettajia, niitä ei päässyt tulemaan tänne, mitä me kutsuttiin. Ja meille Simo entisille nuorille. Ja niille, jotka ei päässyt saapumaan. Ja muistetaan myös niistä, jotka on meidän keskuudesta jo pois nukkunut. Tervetuloa. Ja nyt sitten niin aletaan pysyä syömään tuolta. Saanko olla hakemassa tässä ja sitten siinä ruokailun aikana tai jälkeen. Kiitoksia, tervetuloa. Mukava nähdä näin suurin osa. Jaa, mulla jäi sanomatta, että jos joku haluaa jotakin tulla tänne puhumaan ja entisiä muisteluita. Tämä on vapaa tilaisuus ja täällä voi tulla tänne tähän mikkiin puhumaan. No.
Kuin hymmätä, kun minä olen vegaani.
päissään kotiin ja mullakin uudet saapaat ihan kuin maali pois nokista, kun kaajuttiin tuonne monet kerran, mutta äiti ne saapaan pois. Ei se kuule varmaan. Moi! Kuka mulle ei se hakekaa kahvit ja tulkaa istumaan tähän, niin tota, siellä on pikku lohoja. Ja... Jouni sitten, jonkinlainen yhdennäköinen syys varmaan on tuohon velikoitaan. Ja tosiaan minä olen se nuorempi ainakin niin tällä hetkellä. Tuota, noin, niin. Joo, eli homman nimi on semmoinen, että ensin tässä keksi aihe, että mistä se puhe sitten pientää. Että nyt sitten vaan ehdotuksia reippaasti, että mikä olisi kun puhe, että voisi sitä niin miettiä, että liittyisikö se vähän niin kuin tähän tilaisuuteenkin tai tulevaisuuden maalaamiseen tai semmoisen niin suunnittelun näiden eilisten vuoden osalta, tai itse asiassa ihan mitä vaan, että nyt vaan niin aiheita kehiin, niin tuota, sieltä ensimmäisiä ehdotuksia voi päätä. Sitten ei puhetta voi pitää, jos ei ole aihe. Mikä? Oliko joku aamuyksyvä? 70-luvun nuoret. 70-luvun nuoret on muuten oikeastaan aika hyvä aihe. Onko muita ehdotuksia, että ollaan sillä niin tasapuolisesti? Mitä? Oikein
Poikien kihara, muuten joo. Minullakin niin muuten silloin jonkun verran lyhyempi tukka siihen aikaan, kun oltiin 70-luvun nuori ja vähän suorempi. Poikien kihara muuten olisi aika hyvä aihe. Pidetäänkö siitä puheen? Pidetään sitten poikien kihara. Niin kirjataan vaikka se sivuun sinun ylös, että tiedetään mistä on niin puheenaihe niin tulemassa. Ja nyt sitten olisi seuraava homma semmoinen, että nyt pitäisi keksiä niin sanoja, mitkä ei liity tähän aiheeseen, ei sitten niin yhtään. Sano jo vaan sitten sieltä huettelemaan, että mikä ei liity tähän poikien kiharoihin, niin poikien kiharat aiheeseen. Suora! Kirjoitapa sinne lapulle ylös, niin muistetaan, että mistä puhutaan. Suora! Ja sen täytyy olla tarkkana, että tulee selkeitä sanoja sen suora. No niin, ja sitten seuraavia sanoja. Mikä? Hernekeitto, joo. Se on muuten oikeastaan helkatilla sanoa myös. Hernekeitto, joo. Kyllä. Se oli toinen. Ja sitten... Mikä? Nähtileipä. Joo. Mikä? Pimeä pullo. Pimeä pullo. Sehän on tavallaan vähän niin kuin kaskisana, mutta pannaan se yhteen. Sen väliin. Pimeä pullo. Pimeä pullo. Ja sitten oli se... Vessan pönttö. Joo, hetkinen vain. Isän ollaan nyt menossa. Näkkileivässä, joo. Nyt täytyy rauhoittua aikaa ja tässä ollaan. Ja sitten tuli pimeä pullo. Ja sitten oli vessan pönttö. Montako on muuten kasassa? Turmahan se luvasi laskea. Okei, nyt alkaa lähestymään. Nyt alkaa lähestymään mitään semmoista niinku kalkkiviivoja, eli kaksaavia laittaa. Nyt oikein hyviä sanoja. Rusketusraida, joo, tuo on muuten hyvä. Rusketusraida. Kadonnut lantio. Sekin on vähän niinku kaksana, mutta antaa tehdä uusia sääntöjä tässä. Lähdetään yhteen. Kadonnut lantio. Eli nyt meillä on nyt on 8 sanaa. Kyllä, ja sitten jos vielä muistan, mikä se on se aihe, niin se on ihan hyvä. Eli se on poikien kihara. Joo. Okei, no nyt se saisi sitten sitä pitämään, että sä muuten pääsit niin eteenpäin. Mihin se meni? Tekikö se sen tekosen taas, että minä en ole pitänyt? Ei, minä en ole kertaakaan joutunut tämän pitämään. Ei sitä tarvitse mihinkään järjestyksen kanssa. No niin, se Markku voisi tulla tänne sitten. Mihin se muuten lähtee kenen kanssa? Tuonne niinku vitikko, joo, siellä vetikko meille. Pitää laittaa ne... Sä, velikorvaa osana, sitä on nyt oltu luottava. Laitetaan tähän järjestykseen, kun sanoo. Kuulalla ryhmällä onhan tyyliä. No, mutta
En halua häiritä enempää tää niin sanottua virallista osuutta. Tuivat yhtäkkiä mieleen, että niin kuin me korvelut järjestetty tuonne, että tämän iläiset tulee, niin pannaan sitten kinkerit pystyyn. Kiitoksia. Homma toimii kuin siinä vasta, että suhetaan mitään. Jaha. Että sitten käytän ne täältä. Niin, katsotaanpa mitä te olette saaneet aikaan täällä. Niin, eli tämähän oli näin, että me ajattelin, että sinä pidät puheen nyt sitten aiheesta nimeltä Poikien kihara. Poikien kihara. Hyvä aihe. Joo, sopii sinulle. Oikein hyvin. Laitetaan se Markun kuva. Te voitte kuvitella. Katsokaa nyt, että minun kiharaa tässä näin, tätä tehtoa. Kuvittelette sen siihen, aivan sanon menneen aikoina. Minä palaan siihen nuoruuteen. Minä olen itse asiassa eilen illasta asti siinä tunnelmassa. Ja todella hienoa, että te olette laatineet minulle tällaisen aiheen. Poikien kiharat tässä vaiheessa. Niin. Se on tärkeämpää aihetta, ei voi olla ihmisellä, varsinkaan tässä iässä, kun miettiä näitä poikien kiharoita. Meillähän on mitään kokemusta siitä. Tuossa 10 vuosia sitten, niin pelineissä tuli katsottua, että sopiiko se ja passaako se minulle ollenkaan. Yhtenä aamuna, tuossa niin kuin viime viikolla, menin katsomaan peilistä ja katsoin tällä. Perkele, tuossa on joku lapo tuossa kaljossa. En ole tapahtunut jotain. Ei, joo, minä huomasin, minä olin parisuuden kurssilla silloin, jos tein perkele, kun se on joku rosessi jäätynyt liikkeelle. Ei saatana, minähän aivan minun kaksoisvuoron näin. Se on sieltä yksin sairaalasta tullut. Ja nyt se on saatana täällä samassa käymässä. Ei helvetti, mitä minä nyt tein. Saatana, jos minä menen kotiin ja se puolesi vaihdolle tämän tullut kokoksi. Ei, se ei käy mutta. Jos se ei, minä otankin sieltä ihan käsipuolisen jätkän ja kävelen muilla miehinä sinne, istun sohvalle. On nyt toinen mies. Ja näin minä tein. Ja siinä kävi sillä tavalla, että vessan pelto oli justiinsa levennyksellä kotona. Aivan mennyt paskaksi, niin minä heti kun tuun parisuuden kurssilta, niin minä korjaamaan sitä vessan pölttöä siitä. Vai niin, tämmöiseksi on täällä järjestänyt sitten niin viikon aikana. Mitä täällä on tehty? Mulla ei noutu tietenkin. Saatana vessan pöltöllä kahdeen siistuttu ja siinä niin kuin sitten neljän tulee palautessa, ehkäpä jopa lussittu. Pimeä pullo oli vielä sitten siihen pölkeen lätähty. Se on jäänyt näissä aivoissa musta, piki musta pimeä pullo. Se oli jatkunut tietenkin se pimeä roikoissa siihen saatana. No, oli aivan tulen kakkunen ja sitten oli käsipuolessa oli se yksin lääkäri, joka on minun näköni vaiva. Siis kaksoisolento. Minä sanoin sille vaivalle, että nyt se saa riittää. Minä olen homo. Näetkö nyt tässä näin? Tämä pimeä pullo roudaaminen ja näiden ukkojen roudaaminen täällä meidän vessanpöytäremontissa ei käy. Tästä laatuu. Suora! Nykäsin leukaan! Siis sitä yksin miestä. Ja se veti kanveesi siihen. Minä muistin, että ei saatana poikien kiharat. Katsoin tällä tavalla alas. Siinähän niitä oli. Voi hyvää luoja, siinä oli kiharat. Minä ajattelin, kun minä soitin Rolf Nyströmille. Siltä paikalta te tunnette tämän ei mikään kiropraktikko, vaan hän on se saatana seniili tukalaittaja. Mikä se on? Laittaa kaikkeen, niin minä sovin hänen kanssa, että tulet poistamaan minulta nämä kiharat ja laitetaan istukaa tänne. Ja me istutettiin seuraavalla viikolla, siis nämä kiharat, oikein kiharat tähän takalistoon tällä tavalla. No miten siinä kävi? Ei mitään takuuta siinä työssä on. Ei siitä, niin kuin näette, ei sitä mitään tullut. Hernekeittona! Läikähti sen tiedon jälkeen mulle syli. Ja sen selitys, että aina tuli kuumaa, lopukin kiharat ja aivan
minä olisin kerralla ihan nykyisin niin ihan parhaimpi porno-elokuviin, jolla on jostain mitat riittäisi. Mutta ei. Minä ajattelin, että antaapa nyt olla. No, tässä on poikien kihelot. Ja uusi elämä alkaa tässä. Minä olen tässä jossain nuorten kanssa vähän jammailemaan yhtenä iltana. Siitä se elämä alkaa. Mulla on poikien kihelot päässä. Ja suoraan kohti sivua. Ja näkkilöitä kainaloon! Niillä elämällä tänne tuli. Ja se. Mitään parempaa ei juuri ihmisellä elämässä ole kuin näkkileipä. Jos minne tahansa lähet, niin aina muista ottaa sitä. Ja toinen asia, mikä elämässä on tärkeintä, on roisketuslaila! Ja sillä roisketuslailat esimerkiksi lykäsette ja näkkileipä kainaloon. Ja menoksi ihan missä tahansa pärjää. Vettähän riittää kaikille. Joka kulmassa sitä voi saada. Ja nytkin sitten jopa kaupoissa, niin myydään sitä tyhjäpäästä vettä. Purusta vettä, näkkileipää ja ruskitusraita. Kadonnut lantio. Sekin löytyy aivan väläjäämättä, jos vaan muistaa, mikä on elämässä tärkeintä. Näkkileipää, ruskitusraita ja tehtyviä vielä. Hernekeitto ja kaikista tärkeintä on rakkaus. Aina kun tulee käytyä täällä Simossa niin kotipuolessa, niin tulee sitten tengottua kaikenlaista rahastoa. Ja tällä kertaa itse asiassa, kun tulin tänne, niin tuohon sitten, tuohon se on tuo vanha Vilipsi jäänyt tuolta kunholainen. Onneksi tapasin sen ja huomasin sieltä rahastolta ja kuuntelin sitä. Teillähän me kaikilla oli taas tuommoiset siihen aikaan, kun oltiin niin kuin oikeita nuoria, nyt on tullaan näitä entisiä nuoria. Niin haluan kuuntelemaan sitä, että eiköhän se itse asiassa vanha Veikko edelleen palvelee. Eli minä halusin tulla teille jakamaan tämän ilon, että kun minä panin sen päälle, niin sieltä tuli sitä musiikkia, mitä me silloin nuorena kuunneltiin tai lapsena kuunneltiin ja mitä kotona soi. Eikö saa, niin se on oikeasti semmoinen. Tässä on niin vain ajattelin ensin niin paljastaa, että mikä kertoo sen, että minäkin olen tullut niin kuin entiseksi nuoreksi. Minun piti kulaako näköön veneen. Menin sitten optikoneen, mutta menin hakemaan niin ratkaisun, niin minä sitten löysin tosiaan siellä. Eikä tosiaankaan ole mistään ulkonäössä. Minä mielestäni löysin tähän aika hyvän ratkaisun nyt tähän minun ulkonäön korjaukseen. Näin oikeastaan pitemmittä puhetta, niin ajattelin tosiaankin teille jakaa se ilon, että mitä sitä siihen aikaan sitten sitä radiosta kuului. Niin mitä te nyt kuuntelitte siihen aikaan? Onko minä ajattelin kanssa sitä samaa? Minä nimittäin kanssa kouluja vippailista luisen. Niin, no, pitää yli kohta päälle, kun mä otan tuon kitaran. Pane päälle, se on nimittäin se, eikö se tullut sitä? Oliko se rinnakkaisella vai ylellä, kun se oli se, kato, aina se iltapäivä, se tuli se nuorten sävellä. Poika, Tanaka, se on sun uusi radio! No niin, niinpä, päästään päälle, kato, kun me sinne osti sen. Poneita! Mä tarvasinakin tulleen ja tuskun nähäkseni. Sopin perhuskun ja silmän syyllä silmän kutossa napuli. Olin nuori kentsoissa kiinni Boston, Brittany kutrella keppu Boston, se on kun näin on nuori. Mä tajattelin silloin, joka on sinun hattu koheen, ja kulta uvallin lain, lakeen olen ja aamon, mä viin tänne, minulla on mä tunnisesti sovin vielä lempältä enkeemasta, yli rahvisen, vaan mitkään voima silloin masentaa, ei.
Mä tahraani tuhlasin sun joka leffaan ja uudessa hampaan iskin sun leffaan. Oli kaikkein pyhin Sion huoleen. He kutsun tulit, missä valin sain kiinni ja arkku. Mä sen jalka sun kissani, sä oot pelkäät ja mä laulun. Meriin, meriin, nyt olet sun liitteri. Meriin, meriin, tuolla sen koskaan takaisin. Sukun valitsi kaisana sähkyä hiipyin, siitä haluuhin aloski sinne itselleni, itkiä eli kotanani. Mä jengessä näyttäni kovaa jätkää mutin aamua, ja minun jätkää mutin laimua, mä sinua jumalain. Ja hei, hei, millä viisut jutteli, meriin, meriin, tuona jaan, sä meissä takaisin. Meriin, meriin, jollain palat takaisin. Meriin, meriin, täältä kanssa jumpeliin. Hetkinen vaan. Tuosta sinä.
Westerosista. Ei, kun Eskisuunnasta. Kondivenska. Joo, tekään joo. Joo, jaskan nakkamo okso. Joo, mä kerän, että ruppallaan pystyy tuossa takaisin, kun Pekotteli tuli siihen. Sä tekään jotain. Ei. Onko se äiti antanut luvan tupakoja? Ei. Ei. Minäkin rupeen liikuttamaan aloitin. Tuolla ehkä ei muista muuttavaa, tuolla on poksahtaa.
Eikä muista, että on apimista. Älä kuule tuu sen kanssa tänne. Eikö se ole ihana ilta aurinko täistä? Joo. Se on auton kylläkin oikein kävi siinä. Hän ärsytti. Mutta tuota, jos kaikki voi kerrata. Ei ole mustalaispikkiä nyt. Ei, muistatte kun muistetaan. Hirveli ei työaikana. Aikuisille mihin te haluaisitte päästä? Niin. Terve! Anna paikka sinne. Kiva kuulittaa.
mitään. No ei. Thank you.
dokumentoinnin, mitä täällä on ollut. Missä on ero? Miltä nyt tuntuu? Saanko haastatella? Kyllä tuntuu. Kyllä. Huolta ryhmästä, niin mä en tiedä. Kemppaisen Terhi. Samari Olli. Kemppaisen Reima. No Reima, mä en tiedä. Kimmo. Miten sä sanot, mitä voi Reima tuossa oikealla puolella? Reima. Thank you.